Tästä. Putki. Nois murrejutuissa, kun ei ole ikinä mitään rahaa. Tästä. Jäänyt jo? Put. Hyvä. Niin jo. Tästä. Hyvä. No just. Kunnon niijaus. Put. Kunnon niijaus. Niin ja jo. Tästä. Putki. Noin. Hyvä. Oh, siellä. Ja taas tuli se tästä. Niin Jätä tulee, se miksi kokonaan pois. Tarttuuko se? Ei kyllä se sanotte aikaisemminkin. Tano Hudsonin kanssa ihan samalla lailla. Hyppy. Ja putkeen. Niin. Vastaan. Tuota. Irti. Pystyt sä laittamaan mun sähköpostiin jotain? Joo, oota kun tää... Takaa. Hyppy. Hyvä. Niin. Putkeen. Oikein hyvä. 3. Mene. Hyppy. Tule. Takaa. Hyppy. Hyvä. Putkeen. 3. Hyppy. Takaa. Tää nyt. Tule. Hyppy. Hyvä. Putkeen. Hyvä. 3 7. Hyppy. Takaa. Hyppy. Hyvä. Hyvin. Tule. Putki. Hyvä.